Mikael Forssell tässä, moi. Mun idoleina on pienestä asti ollut ensinnäkin mun isä ja se mitä hän osasi pallon kanssa tehdä, niin se oli mulle pikkupoikana todella iso juttu. Sitten vähitellen hän osti mulle Diego Maradonasta tällaisen maalivideon ja mä katsoin mitä Diego osasi pallon kanssa tehdä, niin se merkitsi mulle jotain aivan uskomattoman paljon ja mä aloin idolisoimaan kaikkea mitä Diego teki kentällä ja se oli mulle semmoinen pienen pojan unelma pelaaja. Hän teki maaleja ja osasi harhauttaa kaikki vastustajat kentällä. Ja sitten kun mä täytin noin 10-11, niin mun elämään tuli brasilialainen Ronaldo, joka eka mä vähän vastustaen en uskaltanut oikein alkaa idolisoimaan, koska mulla oli Maradona yksi ja ainoa. Ja mä halusin nähdä, että kuinka hyvä Ronaldo oli. Ja sitten vähitellen niin Ronaldo alkoi näyttää sitä, että hän pystyy tekemään samantyylisiä maaleja kuin Maradona ja mä otin Ronaldon mun elämään. Ja näiden kahden tai kolmen idolin voimalla niin mä oon saavuttanut enemmän, mitä mä olisin ehkä saavuttanut ilman idolisoimista. Kuka on sinun idolisi?